tämä hetki on kullan kallis. Se sanoi mulle tuolla, mä olin jossain urkukonsertissa, vai oliko se K-Marketti, mutta siellä joku sanoi, että hetki on kallis arvoinen, kun mä jonotin siinä kassajonossa ja sitten sinne tuli joku kiireinen mies ja sillä oli semmoinen iso hattu päässä, pipo mikä lie ollut ja salkku kädessä ja se sanoi, että aika on rahaa. Ja mä sanoin sille, että no mulle ei ole rahaa, että mitä me nyt tehdään, että kun aikaa pitäisi olla, mutta kun mulle ei ole sitä rahaa. Et mistä mä saan sitä rahaa, mä kysyin. Ja sitten se katsomaan näin. Ja sitten mä katson sitä, että näin. Ja sittenkään sitä rahaa ei tullut. Vaan se sanoi, se, kun mä pääsin kassalle, niin se sanoi, että 50 euroa ja 3 senttiä. Ja mä sanoin, että kun tuolla takaa tuleva herralla, niin se aika on raha, niin voitteko te rahastaa siltä nämä munkin ostokset? Niin. Eikä mä ostanut kuin yhden kengän, kun en mä tarttanut kuin yhden kengän. Niin. Että toi mies voisi saada sitten sen toisen kengän, kun silloin sitä rahaa ja aikaa. Ja mulla ei ole rahaa, mutta mulla on taas sitä aikaa. Joo. Niin me sitten, joo. Heippa. Nähdään taas pienen ajan kuluttua. Ei maksa mitään.